Moikka ja tervetuloa Wispamon videoiden pariin. Mä olen Ronja ja tänään meillä olisi tuoteesittelyssä Joop Detangling Conditioner. Eli Joopin 2 hoitoaineesta se hiukan kevyempi versio. Tää on nimenomaan tarkoitettu takkujen selvittämiseen ja ennaltaehkäisemiseen, eli tää liukastaa karvaa ja hoitaa sitä turkkia kevyesti. Mä käytän tätä itse trimmaamolla lähestulkoon päivittäin ja ihan kaiken tyyppisille karvoille. Pohjavillasille, laskeutuvaturkkisille, villakoirille, sen tyyppisille karvoille tai käy kaikille. Tässä on hyvin mieto tuoksu, eli tämä sopii myös tuoksuherkemmille kavereille. Ja jos kiinnostuit tästä tuotteesta, niin tähän löytyy Wispamon verkkokaupasta. Eli käy kurkkaamassa, linkki löytyy tuosta alta tai profiilista. Ja nappaa tili samalla seurantaan, niin nähdään seuraavallakin videolla. Moikka!